Ciao meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelaillaan vähän Skywarsia täällä Hypixelin servereillä ja me pelataan yksin. Ja joo, mä en ajatellut vetää mitään challengea tähän, vaan mä ajattelin, että toivottavasti tykkäsit, jatka kanavaa ja me mennään matsin pariin nyt. Töks. Ciao ja tervetuloa ensimmäisen matsin pariin. Jos tykkäsit tämän päivän videosta, jatka tykkäsit, jatka kanavaa tosissaan. Moni on kysynyt, että hei Ets, mitä siihen uuteen koneeseen sitten tulee? Ja Etsi, hei, osta tämmönen siihen ja tämmönen ja tämmönen. Okei, mä oon aika sata varmasti jo päättänyt, mitä mä ostan siihen. Mitä mä ostan siihen jos joku haluaa tietää, niin mä voin selittää sen vaikka niinku NYT nyt. Elikkä siihen on tulossa semmonen emolevy kuin MSCB250M. Jos jollekin on tuttu, en tiedä. Se on aika mun mielestä yleinen. En oo sata varma. Mutta emolevy on semmonen, ja sit siihen tulee semmonen prussu kuin Pentium G4620. Eli se on varmaan uusin Pentium. Ja se on ihan hyvä, koska se on yhtä hyvä kuin toi i3-6100. Ja jos hei, puhutaan i3-osesta, niin heppa. Sitten seuraava tyyppi. Okei, okay. Joo, seuraava tyyppi. Okei, okay. Me ollaan rektattu aika pahasti. Nyt saadaan kengät vihdoin. Okei, okay. Sitten, mitäs muuta siihen tulee? Siihen tulee semmonen näyttis kuin GTX 1050 Ti, 8 GB DDR4 RAMia, 1 teran VD1T Blue. Ja mitäs muuta mä selittäisin? 600 wattin power supply. Ja joo, mä en tarvitsisi niin isoa, mutta kun mä saan sen ilmaiseksi, niin mikäs siinä. Joten me nähdään seuraavan matsin parissa. Ja toisen matsin parissa ollaan, ja siis. Mitäs muuta siihen tulee? En tiedä. Jos mä unohin sanoa jotain, niin kertokaa tuolla kommenteissa. Koitan miettiä. En mä mun mielestä unohtanut kyllä sanoa yhtään mitään. Okei, meillä on melkein timanttipullit, meillä puuttuu kaikki päärä, ei kun housut, come on. Rektataan vaan kaikkia tänään. Mutta siis, kuten huomattu, me en oo kovin huono jos PvP:ssä loppujen lopuksi. Vaan mulla vaan toi FPS nyt niinku on silleen aika haastava juttu kuitenkin. Koska hei, kattokaa 23 FPS tässäkin mobis. Okei, silloin joku strenna tai jotain. Jep, no. Okei, blow clutch. Okei, housut. Stop tryharding on me. Mä oon vaan etsämisen pvp. Okei, okay. Kiitti kun katsoitte tämänkin matsi, mennään seuraavan matsin parissa. Ciao meikäläinen, ja tervetuloa kolmannen matsin pariin. Periaatteessa kaikki nämä matsit on onnistunut lukuun ottamatta niitä jäätäviä taustaääniä, mitä mulla tulee. Joo. Toivottavasti olette oikeasti tykänneet tämän päivän videosta. Jos ootte, niin heittäkää tossa on tykkäys, koska se merkitsee mulle tosi paljon. Mä katson nyt tykkäyksiä välisille. 3 tykkäystä. Äiti! Mutta joo. No joo joo. Anteeksi. Olen idiootti. Anteeksi. Haluatko nyt tapella? Häh? Aha, eikö se enää kiinnosta? Ai se meni fight tota muuta. Lop. Kai sitä joutu jätkää, että sulla on about 1,5 HP. Ei sun maailman viisaa ratkaisu.
Okei, mä päästiin elussa. Ulos sieltä. Vitsi, kun pitää rupea pohjoismaimmin tolle. Että en näe yhtään. Ja mua kiinnostais hakea toi yks sharpness-miekka tuolta. Silloin sen ei maha mitä. Sharpness tohon please, yes. Ja heittää vähän expaa. Noin, ja sitten sharpness 1, sharpness 1, sharpness 2, sharpness 2, sharpness, sharpness 3. Joo, nautin. No niin, mennäs tänne. Katsotaan miten voidaan tähän. Ja sitä kääntyy kohti ihan pirun nopeasti ja lähtee juoksemaan. Just näin. Come on, fight me. Bish. Hello. Really? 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 GG. Se oli siinä. Kiitti kun katsoit tätä videoa. Jos tykkäsit, jättäkää tykkäsi. Tilatkaa kanavaa, jos et ole sitä vielä tehnyt. Mitä tuolla onkin? Venat kasvuosi. Noob try harder. Okei. Joo, me nähdään seuraavassa videossa. Se on sijasti. Ciao.